Kovikset, mistä helvetistä niitä tulee? Kovikset. Niillä on käppi väärinpäin, nersuttu päällä, bling bling ja housut pois perässä. Ne juo energiajuomaa ja kaiken lisäksi ne on Suzuki PV. Ne kuuntelee räppiä samoin. Chuchu pacha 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 chuchu pacha. Oikeesti se laulaa se Suzuki ja paskaa, Suzuki ja paskaa, Suzuki ja paskaa, kaiken lisäksi paskaa. Vittu oikeesti. Mitä helvetti? Yhtäkkiä joku vaan sai päässä silleen, mä oon kovis! Koska mulla on eessä. Mitä vittua? Sinne ajan semmoisella Suzuki PV:ssä. Niin, tää menee kovaa. Niin. Vittu ne on silleen. Tää kulkee 20. Niin. Sen jälkeen kun mä viritin tätä. Niin. Oikeesti. Vitulla päähän.